Kuka sä olet ja mikä sun asemas on tässä liikkeessä? Mun nimi on Erkka Kulmala ja olen semiaktiivinen Suomen chapterin jäsen ja vaikutan täällä Turussa paikallisesti. Miten sä liityit tähän liikkeeseen ja miksi sä liityit? Liityin vuosi sitten suurin piirtein nähtyäni, tai nyt varmaan 2 vuotta jo sitten nähtyäni tuon Zeitgeist-dokumentit. Silloin oli tullut 2 ekaa, eli Zeitgeist the Movie ja Zeitgeist Addendum. Ja olen ollut pitkään jo huolissani yhteiskunnasta ja maailmantilasta. Ja nämä dokumentit, vaikka en ollutkaan kaikista asioista samaa mieltä, niin oli niin kuin parasta, mitä mä siihen asti olin nähnyt. Ja halusin alkaa toimia ja tämä antoi mulle siihen hyvän mahdollisuuden. Okei. Miksi sä kannatat liikettä ja resurssipohjaista taloutta? Kannatan liikettä sen takia, että politiikan ja kaiken muun päättämisen ulkopuolella, niin siinä on semmoinen hyvä itsekritiikki tai ainakin mahdollisuus siihen. Toki se nyt ei aina voi toteutua, mutta mun mielestä mitä tahansa me tehdään, niin siinä olisi hyvä ottaa ihmisen perimmäinen niin kuin rakenne huomioon. Että me luullaan tietävämme, ei aina tiedetä, meihin vaikuttaa tietyt asiat, mitä me ei aina tunnisteta. Ja mun mielestä Zeitgeistissa on just hyvä se, että se jopa niin kuin jakaa tätä tietoa, että ihmisen perimmäisistä käyttäytymismalleista ja näin, ja mun mielestä ne vaikuttaa vaan niin paljon. Ja mä tuen myös sitä, että tämä liike on perustaa, tai ainakin sen päätavoitteista on perustaa toimintaansa tieteelliseen metodiin, mikä mun mielestä jättää pois paljon semmoista tunneperäistä toimintaa, mitkä aiheuttaa ongelmia tänä päivänä. Selvä. Kerro jotain liikkeen historiasta Suomessa, kuten saavutuksista ja suuremmista ongelmista ja mitkä olisi tulevaisuuden suunnitelmat tälle liikkeelle Suomessa? Mun mielestä suurin saavutus Turussa, Suomen Turussa on missä mä oon itse ollut vaikuttamassa, on Moving Forwardin näytös aivan keskustassa sijaitsevassa elokuvateatterissa, johon tuli satoja ihmisiä. Ja että me saatiin sinne rahallista tukea ilman, että meidän piti antaa siihen mitään vastinetta. Että saatiin yksityislahjoituksena tämmöinen, että saatiin varattu hieno tila, hyvät laitteet, semmoiset laitteet, mitä noin hyvä dokumentti ansaitsee. Ja ongelmia on ollut ensinnäkin se, että on ollut liian vähän ihmisiä, toki se on aika monessa paikassa ongelmana. Mun mielestä myös se, että siellä on pelkästään miehiä. Jostain syystä naisia on ollut aina liian vähän ja naisia todellakin tarvittaisiin. Ja myös semmoinen niin kuin ryhmätoiminta, että me ollaan niin kuin aika ikävien asioiden kanssa toiminnassa, niin että se silti pysyisi positiivisena, koska täällä on tarpeeksi ikäviä asioita maailmassa. Mä uskon, että saataisiin ihmisiä mukaan semmoisella toiminnalla, joka olisi positiivishenkistä. Perfect. We just finished the first 5 minutes. Yeah, you could do some, because I saw that
you're moving, you're going to restart it, but still I wanted to watch. So if you can make a clear sign when it's ending, I know I don't have to watch. I'm trying to behave. Read the question and then Next question. yes. Kerro kaikkein tärkeimmät asiat poliittisesta, sosiaalisesta ja ekonomisesta tilanteesta maassasi. No se ei varmaan eroa muista maista hirveästi siinä, että politiikassa tapahtuu tosi paljon semmoista, mikä ei liity meidän yhteisistä asioista päättämiseen, kuten valtataistelu, korruptio ja no siinä on 2 aika isoa. Ja myöskin meillähän Suomessa tapahtunut aika paljon, että oli aika iso niin kuin perustavanlaatuinen muutos tässä koko eduskunnan siis eduskunnan, miten se sanoisi? No, täytyy ottaa uudestaan. We have to take that again. Like the formation. What's that formation? I don't know. You know the. Most important things. Because we had a really big change in between the parties. Mm-hmm. So In a couple of months. yeah. What is it called? The formation of the government change. You know the ingredients. What is it called? Sisältö tai se niinku se. Tiedätkö mitä tarkoitan? Tarkoitatko se niin puolueiden kannatuksia? Niin. On tapahtunut, joo. Niin, että ne mitä ne lupas vaalien alla, niin ne on kääntynyt ihan päälle. No sekin on hyvä pointti, mutta mä tarkoitan, no joo okei. Did you cut it? Is this... No, yeah. Just waiting for so that we have full 5 minutes. Okay, yeah. Okay, can we go? This is still recording. And Yeah. Do I repeat the question? Or you can just very quickly, just short version of kerro tärkeimmät asiat politiikasta, Cut. Alright, but do you remember the question? Maybe it can... Political, social, economical situation. Okay, that's good. Maybe you could read them just in English, because Yeah. why do we read them in Finnish? Yeah. For you to, it made it easier for people who were interviewed. They got but- them in their own But language. that's easier what you said. Okay. No offense, because then yeah. Alright, so Okay, political. Social, economical situation. in Finland. Yeah, I'm. Political. We have had new parties. See, you started started answering in English, and I want you to talk in Finnish. That's why people ask. I need. That's true. That's a good reason. But okay. Because you switch to English, and that happens. Wow. over and over again. Okay. Okay, let's do it like this. Yeah. I'll stop this. Yeah, I understand. I remember the question. Okay. Poliittisesti on ollut isoja muutoksia. Esimerkiksi perussuomalaiset sai paljon kannatusta viime vaaleissa. Mä en itse ole kauhean kiinnostunut politiikasta, koska heidän täysistuntojen ja heidän päätöksentekoon prosessiaan kuunnellessa, kun se on jaossa radiossa, yleisradiossa, niitä voi kuunnella kuka tahansa, niin se kuulostaa järkyttävältä se tapa, millä he yrittää saada aikaan päätöksiä. Se on kaikkea muuta kuin rakentavaa. Se on syyttelyä. Mun mielestä se on manipulointia, valtataistelua. Ja
Muistan yhden työttömyyttä käsittelevän istunnon, jossa ensimmäiset 15 minuuttia käsiteltiin vaan ihan henkilökohtaisin niin kuin kismoja selvittääkseen. Kyseessä on työttömyys, mikä on ihmisille ihan älytön niin kuin, rikos ihmisoikeuksia vastaan ja köyhyys muutenkin. Kuka voi riidellä omasta egon, niin kuin, että se kuulostaa absurdilta. Sosiaalisesti on ainakin, mitä itse on seurannut, niin näyttää siltä, että meidän eriarvoisuus on kasvamassa ja tuloerot on kasvamassa, työttömyys on kasvamassa. Sosiaalisesti mennään aika pitkälti huonompaan suuntaan mun käsityksen mukaan Suomessa. Taloudellisesti, no taloustilanne on sama täällä kuin mistä se on muuallakin, että se on niinku, se valtionvelka kasvaa, sitoudutaan enemmän ja enemmän auttamaan näiden suurten keskuspankkien viitottamalla tietä niin tukemaan näitä kriisityneitä maita. Tuki tuntuu menevän pankeille eikä ihmisille. Ja en ole kyllä tyytyväinen, että mun mielestä mennään joka alueella huonompaan suuntaan, mikä ei yhtään vähennä sitä omaa huolta niin kuin tulevaa kohtaan. Millaisena sä näet siirtymän nykyisestä systeemistä resurssipohjaiseen talouteen? Näen sen, että se otetaan pieninä askelina. Meillä on nyt jo on jotain siihen liittyvää, että yhteisöllisyys kasvaa ja on olemassa jo kansalaisjärjestöjä, jotka ajaa demokraattisen parhaajärjestelmää, joka ei ole niin kuin vain harvojen ja valittujen niin kuin hallinnassa. Ja mitäs muuta siihen sanoisi siirtymään resurssipohjaisen talouteen? Meillä on isoja ongelmia globaalisti, joihin resurssipohjainen talouden olisi tarkoitus vastata, kuten esimerkiksi liikakalastukset, eroosio. Meiltä hävii paljon viljelysmaata, vaan sen takia, että me ei seurata kokonaiskuvaa, vaan yksilöt toimii siellä täällä, kalastaa siellä täällä ja kukaan ei pidä huolta ympäristöstä ja elonkehästä kokonaisuutena. Mä en itse tietenkään 100% voi allekirjoittaa, mitä nyt puhutaan resurssipohjaisesta taloudesta, mutta se suunta on enemmänkin kuin oikea. Ja se on yksi parhaista, mitä mä oon kuullut tähän asti. Ja mä toivoisin, että jatkossakin sitä kehitetään vielä. Ja että me voisimme olla avoimia niille uusille ideoille, vaikka ne ei olisi meidän omia ideoitaan. Että avoimin mielin katsottaisiin ja oltaisiin yhteistyössä myös muiden järjestöjen kanssa ja kansanliikkeiden kanssa. Millaisen viestin sä haluat antaa kaikille maailman ihmisille? Jotain tärkeitä ajatuksia. Yksi, mitä mä näen, että puuttuu paljon, ainakin varsinkin mun kotimaassa, täällä Suomessa, on rohkeus. Rohkeus seurata omia tunteitaan ja pitää kiinni siitä, mitä itsellä on tärkeää. Rohkeus olla niin kuin epäitsekäs ja olla pelkäämättä, koska pelko ohjaa meitä semmoisen suuntaan ja se on tapa hallita meitä kuitenkin. Mä sanoin, että en mä voi absoluuttisesti sanoa, että joku hallitsisi meitä pelolla, mutta mä voin absoluuttisesti sanoa, että pelko on todella hyvä keino
saada ihmiset niin kuin, olemaan omia itseään. Toivoisin, että ihmiset ympäri maailman tai niin kuin ymmärtäisi, että yhdessä me voidaan ratkaista ongelma, joka tulee, jos ei se nyt koske ihan jokaista ihmistä, niin se tulee kyllä jatkossa koskee ihan jokaista ihmistä nämä ongelmat. Niin rikkaita kuin niitä, joiden alueella vielä ei mene niin huonosti, kuin esimerkiksi nälänhätäalueilla, jossa luonto on kärsinyt tosi pahoja seurauksia, tai on kärsinyt tosi pahasti siitä, mitä tämmöinen niin kuin luonnonresurssien liikakäyttö on aiheuttanut. Siinä ehkä kaikki: avoimuutta, rohkeutta ja sen yhteen hiilen puhaltamista. Että ollaan sitä, kuunnella meidän sydäntä ja pidetään siitä loppuun asti kiinni. Kiitos. Kiitos. Is that it? Muista olla rohkea. Älä pelkää, koska se estää meitä kehittymästä. Yeah, I know. Can we take it away again? Yeah. Ole rohkea. Äläkä pelkää, koska se estää meitä kehittymästä.